Minne kähmyyttää Turussa? Rauno! Mulla on vitu hyvä nousu, enkä ole ainut. Nää on HC-bailut. Elämämme kohokohta. Tommi Läntinen itse livää. Vajaa puoli tuntia keikan alkuun. Mennään tähän jo kesken. On ainakin tilaa, katsos. Ei oo paljon ihmisiä, ei. Millä puolella? Miten päin me ollaan? Ollaan vaikka näin. Hyvä meininki. Vai mitä? Oh. Kato hyi! Muuttiko asumaaliin? Hyvä. Ja sattumaan taas sun täytyisi luottaa. Mikä menota? Pleasant. Pitää olla pikkasen pleasant. Saa olla pikkasen mukava. Noniin. Ystävä koitin sulle kertoa sen. Jos sulla on toinen, Koko kaupunki tietäisi sua en. jos sulla on toinen, Jos sulla on toinen. Bingo! Jotain meistä. Painoit sen. No niin. Olemme täällä Gangut Rekatan, mikä tämä on vessa-alueella, ja olemme saaneet haastateltavaksemme Aaporadion rumpaliin Markku de Frostin. Anna palaa, Anna-Sofia. No niin, eli meidän ensimmäinen kysymys tässä on, että milloin sä olet viimeksi kiivennyt puuhun? Ja oliko se puu lehtipuu vai kuusipuu? 12.7.1987 Loimaalla ja lehtipuu. Rauduskoivu tarkalleen ottaen. Okei. Olitko selvinpäin? Kyllä olin, koska olin silloin hyvin nuori mies. Okei, sä oot ollut sit semmonen. Pilvessä mä toki olin, mutta Niin kuin aina. Joo. Niin. Alkoholia en ollut ottanut mitään. No se on aina hyvä. Ja sit toinen kysymys on tämmönen, että oletko koskaan leiponut täytekakkua? En leiponut, mutta täyttänyt kyllä ja päällystänyt. Oliko sit millainen päällys, että mansikkakakku vai nompparelleja vai? Mä voin kertoa sitä helvetin hyvä story. Anna palaa. Joo. Poikani täytti 3 vuotta. Ja sitten oli semmonen diili, että kaikki muut hoituu, mutta täytekakun mä hoidan itse. Ja senkin oli joku hakenut kaupasta valmiin täytekakkupohjan, mikä piti vain täyttää ja päällystää. Ja ne juhlat oli sunnuntaina. Mä tulin lauantai-yönä keikalta, ajoin sille, että mä olin 5 aikaa aamulla kotona. Ja kävin hakemassa, tai mulla oli kermat ja kaikki siellä jääkaapissa valmiina. Ja sitten mä jossain vaiheessa hiffasin, että voi ruveta vatkaamaan tässä 5 aikaa aamulla tässä keittiössä tätä kermaa, koska kaikki herää. Poika herää ja sitten menee bileet ihan vituiksi, kun poika on herännyt 5 aikaa aamulla. Jolloin näppäränä miehenä muistin, että kun mulla on tää sähkövatkain ja mulla on tää kerma tässä kulhossa, niin tuolla takaterassilla on semmonen sähköpistoke. Ja mä menin takaterassille 5 aikaa aamulla vatkaamaan sitä kermaa ja postimies ajaa ohi. Ja sunnuntai-aamuna 5 vatkaan kermaa siellä takaterassilla, ihan 1000 päissään tietenkin. Se on se leveässä haara-asennossa vatkaan kermaa tälleen näin. Sitten se postimies pysähtyy siihen ja katsoo vähän aikaa. Sitten ei se edes kysy, se vaan pysähtyy ja katsoo, mitä vittua tuolla 5 aikaa aamulla jätkä vatkaa kermaa takaterassilla. Meikäläinen vaan se, että musa hommia. Että melkein olen leiponut kakun. No se on hieno saavutus. Ja kolmantena kysymyksenä meillä on semmonen, että kun teidän yhtyeen nimi on Happoradio, mutta jos se ei ois, ja teidän vaihtoehdot ois, että onko se yksi vanhan naisen nahka, Naamanahka. Vanhan naisen naamanahka, vaiko oisko sen bändin nimi Härän täyslihapihvi ja kermaiset kasvikset, niin kumman bändin nimi ottaisitte ja miksi?
Mä ottaisin noista jonkun yhdistelmän. Mun mielestä vanhan naisen kermakasvi hyvältä. Ja miksi? Koska vanha nainen osaa tehdä helvetin hyvät kermakasvikset. Se olisi vaan kerta kaikkiaan vakuuttava. Voit sä ehdottaa tätä tykille, että voisi ehkä vaihtaa nimen? Joo, mutta ehkä se levyyhtiö voisi vastustaa tässä vaiheessa, kun on kumminkin tätä nimeä tässä boostattu aikamme, niin tavallaan ja ehkä se olisi aika vaikea lähteä vaihtaa vanhan naisen kermakasviksi tässä vaiheessa nimeä. Mutta pidetään mielessä, jos tilanne tulee vastaan, niin voimme käyttää tuon sitten siinä vaiheessa. Hieno homma. Ja 4. kysymys on se, että teidän bändinne Aki Tykki, miksi hänellä on aina pipo päässä? Mä koitan keksiä tähän jonkun nokkelan vastauksen, mä en kuulu vielä. Syystä, että... I don't really know. En mä tiedä. Siis, Hän on pälvikalju. Ei, mutta se on sale oikeesti. Hiukset lähtee, niin pakko laittaa pipo päähän. Ei, kyllä se on oikeesti syy on se, että koska olemme Suomen Turussa, niin en mä keksi tähän. 3 mä sain jo oikein. Mä sain 3 helvetin hyvät vastaukset. Mä sain tähän viimeisen No niin, irti. nyt meni kyllä ihan niinku koko Aki Tykki juttu. pitää pipoa, koska Hitler. Hitler. Joo. Miksi? Kerro se meille. Tänään viimeksi googlasin oikeesti mä yritin hakea niinku, että Aki Tykki ilman pipoa. Mä en löytänyt yhtään helvettiä aina. Mulla on tullut Olihan se Kerubissa keikalla ilman pipoa. Missä? Kerubissa ilman keikalla. Ilman pipoa. keikkaa. Ilman keikalla ilman pipoa. Niin. Mä oon tänäkin sitä ollut 4 teidän keikalla. Mä yhdelläkään keikalla nähnyt sekuntiakaan ilman pipoa. Niin. Niin? On ollut niin viileä kesä tässä, niin ei paljon... Niin kuin ihan helvetin kuumaa kesää, niin voisiko olla sekunnin ilman pipoa? Onko se joku pälvikalju ongelma vai miksi ei ole ilman pipoa ikinä? Pitäisikö mun oikeesti sanoa Tykille, jos se ottaisi pipoa pois, että ihmiset näkee, että sillä ei ole pälvikalju? Niin Joo. sano, että Mun semmonen mielestä vahva huhu kiertää nyt, että Kanneet. pälvikalju siellä on. Joo. Okei, vastaus on pälvikalju. Asia selvä. Mä en usko tota. No ei oo tietenkään. No mutta, Kiitos Markku de Frost. Kätellään tähän loppuun. Kiitos. Se on haastattelu. joo, mä myös kättelen. Hei, Okei. kiitos haastattelusta. No niin. Ollaan Lappeenranta HC Fest. Niinkö se meni? Joo, ehkä. Siellä on kivesveto go go ja Jotain muita, mitä me ei tiedetä. napulkarit varmaan syö meidät tää seuraavaksi. Onko tämä nauhoitus? No niin nyt. No niin, rohtori vitsi tulee tässä. Se oli 10 huulisella gynekologi. Hammaslääkäri sanoi, että ei pidä paikkaa. Se puutarhu tulee ja sanoi, että multa tuli jo. Ai ei enää.
Jos ei se ole se tykki ja lavetilla niin, tai sit se kun sä teit kakun haaraa. Ei kun siis okei, se oli tosi, se oli fakta, se ei ole vitsi. Pyörii jo. Okei, mies meni pornokauppaan. Vanhaa. Ei, mä en oo kuullut, jatka. Okei, mies meni pornokauppaan. Ja sit se meni kysymään, että onko teillä semmosia videoita, missä olisi, missä olisi lääkäreitä. Ja sit myyjä sanoi, että joo, että lääkärit löytyy hyllystä 13, että sieltä löytyy lääkärit. Mies palasi kohta takaisin tiskiin, että onko teillä missään semmoisia, missä olisi pissaleikkejä? Joo, hyllystä 7 löytyy pissaleikit. Sitten se tuli vähän päästä takaisin, että onko mitään semmoisia, missä olisi vaikka niinku hammaslääkäreitä ja pissaleikkejä. Nyt on paha. Sitten se haki niinku tämmösen ristihaun sieltä tiskiltä. Ja sitten, joo, kyllä meitä yksi filmi löytyy. Et se on tämmönen ruotsalainen firma on tuottanut tämmösen firman nimeltä Kusiset paikat. On parempi. Parempi toistaan, kumpikin on. Ja kuinka nyt ne tappaa toisiaan. Sokeena toistaa lausetta samaa. Kuinka ne on tässä oikeessa. Rumempi toistaan, kumpikin ne on. Eikä niitä tekemättömiksi saa. Eikä ne huomaa, kumpikin on. Vai pahempi toistaan. Yksinäinen peltirumu. Lasten huone komerassa. Mitkä käytiin robotin. Se lähti kävelemään. Satanne aina jää. Tumutiimi. Lasten huoneen komerossa. Veli käyntiin robotin. Se lähti kävelemään. Satanne aina jää. Mikä sun puhelinnumero? Sä olet kyllästynyt käymään tuksuun kanssaan. Kylmä kiven murtaa, jos ymmärtää odottaa. Tulee puhdistaa, nostaa himoja, heittää hykset sekaisin. Skyn kastellaan, mekko liimata kiinni, partalos niin ole kauniin. Niin kauniin, olet kauniin. Niin kauniin, ja maailma on ja kitara komppaa. Aikansa, aha, aha, ja kuuntelen tomppaa. Sinä olet maamu, sinun kebabilla on nyt kiinni. Tämä kebabi on kallis, sen takia on kebabilla kiinni. Maamu. Rauno!